radiota. Soitamme suosikkikappaleitasi ympäri vuorokauden, joka päivä, koko viikon, vuosikaudet. Tätä keikkaa et voi jättää väliin. Nivalan Tuiskulassa 15. heinäkuuta. E-Type, DJ Mumu ja Captain Jack. Lämmittelijänä alikeskanuvan poika Rauski. Varaa nopeasti valikuusen numerosta 0700 52 34 523. Tuiskulassa nähdään. Fiiliksen, ralliratti 349, lisämittari 299, seosmittari 549. Amisauto KY, ajaa edestä ja takaa. Lekoni kansaan kaikkiin tarpeisiin. Amisauto KY, Perärykkimääntien 82, 49212, Nuujuntavaara. Amisauto KY, ajaa edestä ja takaa. Vaivaako häpytäin? Ei hätää. Osta uutta Pubisin häpytäiden puista tärpättiä. Tilaa heti numerosta 0700 525 625. Pubisin häpytäiden puistaja. Pubisin häpytäiden. Eivätkä pimot tänään vilkuille. Ei hätää. Viruile autosi uudelleen. Zebra, Leopardi tai Bluesikuvioilla. Amisauto KY, ajaa edestä ja takaa. Ja niin kohta sinäkin. Sinä kuuntelet Toive-radiota. Soitamme suosikkikappaleitasi ympäri vuorokauden, joka päivä, koko viikon, vuosikaudet. Kylän fiiliksen, ralliratti 349, lisämittarit 299, seosmittarit. Voi saatana! Hyvää päivää ja tervetuloa Daimon kaappaan. Kyllä täällä Makikostelo on aika kaltoa tätä minunkin bisnestä. Ihmiset valitsevat, kun ei oo rahaa oikein mitään oston. On tätä ihmetystä, että mitenkäs tää sit... Joo, lähellään tuo. Morjes. Voi vittujen kevää! Vasta 0700 52 34 523. Tuiskulassa nähdään. TV:stä tuttu kauniit rohkeat jäätelö nyt kaupoissa. Makuina suklaamokka ja cheesecake Amerikan tyyliin. Fantastisen hyvää. Tästä Ritkekin tykkää. Jätkö viivalle kuin tikkusontaan? Ei hätää, meiltä tehoiimeet suoraan nousevan auringon maasta. Tuplakaasari, peltipakosari ja tehovaimennin. Amisauto KY, ajaa edestä ja takaa.
Amisautokoe, ajaa edestä ja takaa, ja niin kohta sinäkin. Renkaat, Europeiskan rallirenkaat, sutosiko ratasliksit, älä jää sutimaan paikallesi, vaan tilaa nyt. Amisautokoe, ajaa edestä ja takaa. Tätä keikkaa et voi jättää väliin. Nivalan Tuisulassa 15. heinäkuuta. E-Type, DJ Momo ja Captain Jack. Lämmittelijänä alimieskan oma poika Rauski. Varaa nopeasti omalippuisen numerosta 0700 52 34 523. Tuisulassa nähdään. Jätkö viivalle kuin tikkusontaan? Ei hätää, meiltä tehoimet suoraan nousevan auringon maasta. Tuplakaasari, peltipakosari ja tehovaimennin. Amisautokoe, ajaa edestä ja takaa. Terve. Onpa muuta. Saatana! Ei saatana! Oi vittujen kevät! Peltipakosari ja tehovaimennin. Amisautokoe, ajaa edestä ja takaa. Alimieskan vapaamuurareiden salainen vuosikokous ensi sunnuntaina. Asialistalla muun muassa uusien jäsenten initiaatioriittejä ja kultaisia suihkeiden puristuksia. Ensi sunnuntaina tutussa paikassa, älä kerro kenellekään. Sinä on karvallisuus. Vaivaako häpytäin? Ei hätää, osta Pupisille häpytäiden puisto tärpättiä. Tilaa heti numerosta 0700 525 625. Pupisille häpytäiden puistaja. Pupisille häpytäiden. Alivieskan UFO-kontaktihenkilöiden yhteistyöryhmä on perustanut viimein yhdistyksen. Oletko tullut UFOjen sieppaamaksi tai nähnyt UFOista pelottavia unia? Olipa kokemuksesi millainen tahansa, voit Alivieskan UFO-kontaktit ryn kautta jakaa kokemuksia kaltaistesi kanssa. Ota yhteyttä meihin soittamalla numeroon 245-283 tai lähettämällä yhteystietosi meille postitse osoitteeseen Alivieskan UFO-kontaktit ry, toimittajankuja 4 92500 Alivieskan. Vaivaako häpytäin? Ei hätää, osta Pupisille häpytäiden puisto tärpättiä. Tilaa heti numerosta 0700 525 625. Pupisille häpytäiden puistaja. Pupisille häpytäiden. Alivieskan UFO-kontaktihenkilöiden yhteistyöryhmä on perustanut viimein yhdistyksen. Oletko tullut UFOjen sieppaamaksi tai nähnyt UFOista pelottavia unia? Olipa kokemuksesi millainen tahansa, voit Alivieskan UFO-kontaktit ryn kautta jakaa kokemuksia kaltaistesi kanssa. Ota yhteyttä meihin soittamalla numeroon 245-283 tai lähettämällä yhteystietosi meille postitse osoitteeseen Alivieskan UFO-kontaktit ry, toimittajankuja 4 92500 Alivieska. Eikö niskantti? Nauraa kun kaverit sinulle. Tilaa nyt 200 watin supparisarja tarjouksessa vain 65. Amisautokoe, ajaa edestä ja takaa. Alimieskan vapaamuurareiden salainen vuosikokous ensi sunnuntaina. Asialistalla muun muassa uusien jäsenten initiaatioriittejä ja kultaisia suihkeiden puristuksia.
ensi sunnuntaina tutussa paikassa. Älä kerro kenellekään. Eivätkä pimot enää vilkuile. Ei hätää. Veroile autosi uudelleen. Zebra, leopardi tai plyysikuvioilla. Amisauto voi. Ajaa edestä ja takaa. Ja niin kohta sinäkin. Tätä keikkaa et voi jättää väliin. Nivalan Tuiskulassa 15. heinäkuuta. E-Type, DJ Momo ja Captain Jack. Lämmittelijänä alimieskan oma poika Rauski. Varaa nopeasti oma lippusi numerosta 0700 52 34 52. Terve, terve! Mikä oli pojalla mielessä? Ei, kyllä sä niinku oikeesti kehtaat tuoda tollasen jaksilon tähän mun pihalle. Kato mitä niinku oikeeta rautaa mulla on tässä. Mut toisaalta mulla on bisnes mitä mä pyöritän, jos sä maksat mulle siitä, niin kyllähän mä tosta teen vaikka kultakimpaleen. Voi vittujen kevää! Oikeudet lyö. Viivalle kuin tikkusontaan. Ei hätää. Meiltä tehoimet suoraan nousevan auringon maasta. Tuplakaasari, peltipakosari ja tehovaimennin. Alisauto Oy. Ajaa edestä ja takaa. Iskevän Phoenixen rallinatti 349. Lisämittarit 299. Seosmittari 549. Alisauto Oy. Ajaa edestä ja takaa. Tätä keikkaa et voi jättää väliin. Nivalan Tuiskulassa 15. heinäkuuta. E-Type, DJ Momo ja Captain Jack. Lämmittelijänä alimieskan oma poika Rauski. Varaa nopeasti oma lippusi numerosta 0700 52 34 523. Tuiskulassa nähdään. Olimieskan vapaamuurareiden salainen vuosikokous ensi sunnuntaina. Asialistalla muun muassa uusien jäsenten initiaattoriintia ja mukaisia suunnittelemaisuuksia. Ensi sunnuntaina tutussa paikassa. Älä kerro kenellekään. Jyhmikö päätä ja vaivaako arvoton kankkunen? Ei hätää. Ilokaasu Ojutkangas on avannut uuden klinikan Ouluun. Enää ei tarvitse matkustaa Helsinkiin asti, vaan apu löytyy Oulun uudesta klinikasta, jossa ammattitaitoinen henkilökuntamme hoitavat suuremmatkin kakkuset alta aikayksikön. Tule Ojutkankaan klinikalle Ouluun. Iloinen mieli Ilokaasulla. Ojutkangas. Sinä kuuntelet Toive-radiota. Soitamme suosikkikappaleitasi ympäri vuorokauden, joka päivä, koko viikon, vuosikaudet. Jäätkö viivalle kuin tikkusontaan? Ei hätää. Meiltä tehoimet suoraan nousevan auringon maasta. Tuplakaasari, peltipakosari ja tehovaimennin. Alisauto Oy. Ajaa edestä ja takaa. Vittujen vittu! Jyhmikö päätä ja vaivaako arvoton kankkunen? Ei hätää. Ilokaasu Ojutkangas on avannut uuden klinikan Ouluun. Enää ei tarvitse matkustaa Helsinkiin asti, vaan apu löytyy Oulun uudesta klinikasta, jossa ammattitaitoinen henkilökuntamme hoitavat suuremmatkin kakkuset alta aikayksikön. Tule Ojutkankaan klinikalle Ouluun. Iloinen mieli Ilokaasulla. Ojutkangas. Kaikki kotitalouden huomioon ja päivittäistavaran tarpeet teille tarjoaa Teivon kauppa. Alimieskan tien varrella. Tervetuloa kokemaan läheltä ja kaukaa. Rovasti tässä nurkissa. Tervetuloa jäätelö nyt kaupoissa. Makuina suklaa mokreen cheesecake Amerikan tyyliin. Fantastisen hyvää. Tästä Rimpikin tykkää. Mongolia seurajuhlistaa mongolipäivää. Pistäkäämme kansamme uudeksi jälleen. Kiitos.
Iltimesmyrenkaat, Europeiskan allirenkaat, sut otsikko ratasliksit. Älä jää sutimaan paikallesi, vaan tilaan nyt. Amissalta koe, ajaa edestä ja takaa. Jätkö viivalle kuin tikkusontaan? Ei hätää, meiltä tehoimet suoraan nousevan auringon maasta. Tuplakaasari, peltipakosarja, tehovaimennin, amissalta koe, ajaa edestä ja takaa. Voi saatana! No voi helvetti! Semmosta. Saatana! Oh. Saatana!